on kavereilla. Kun ensin meinaa voittoja tulla ja sitten saa vain nuolaista. Riimat on huonoa tuuria, kun ei ole liksaa, ei voi käyttää kuin riksaa eikä ole mopopensaa. Se on nimittäin semmoinen juttu, että tämä Esko Larkas, hän teki tämän kappaleen Riivatun huonoa tuuria tässä vuosia sitten syksyn säveleeseen ja silloin pääsi satoon. Ja nyt hän on päässyt aivan uudella kappaleella. Se on tehty tälleen ilolla ja sydämellä ja kappaleen nimi on siis tämä... Se on tämä kappale, jota on siis millään tahannut muistaa aina, kun tämä kohta tulee tässä ohjelmassa siis sitä kappaletta, en siis tätä tapaustakaan en saa mieleeni, tämmöinen kappale se on nimeltään. Ja silloinhan meni vuosia sitten Riivatun huono tuuri, mutta nyt saattaa puolta mennä muisti. Että siltä pohjalta. Matti, Antti ja Eino esittävät kappaleen, sitä tapausta en meinaa muistaa millään ja ensimmäisenä esiintyy Matti. Kylätietä Keravalla, mopedilla, tarakalla, maaliskuussa letosille räjähteitä vein. Osuuskaupan ohi päästin, kaasukättä tuskin säästin, mennessäni lauleskelin päivän iskelmää. Lätäköstä mopo lähti käsistä kuin pyrstötähti, mitä sitten tapahtui, ei aavistustakaan. Viikon päästä sairaalassa vaimo kävi katsomassa, nykyään jo jonkin verran pystyn istumaan. Sitä tapausta minä en meinaa muistaa millään en. Joku sanoi jo, että anna olla sillä sen. Mutta minkäs teet kun se kalvaa, mitä oikein tapahtui? Ja selville saada haluaa, miten asiat sutkaantui. Ja sitten Antti. No joo, kuulin tässä tavattoman hauska jutun, kun tuolla maaseudulla isäntä, tai siis ei emäntä sano, ei kun kaato kahvia. Ja silloin se sanoi isännälle, että siinä on toinen tollo. Ei se niin ollut, joo, se oli niin, että kun se kaato kahvia, siellä oli Kekkonen. Kekkonen oli siellä ja sitten Kekkonen kaato kahvia ja silloin isäntä kaato kahvikupia ja Kekkonen sanoi, että siinä on toinen tollo. Ei se niin ollut, kun se tää on hauska juttu, kun se... Ei. Sitä tapausta minä en meinaa muista millään en. Joku sanoikin jo, että anna olla sillä sen. Mutta minkäs teet kun se kalvaa, mitä oikein tapahtui? Ja selville saada haluaa, miten asiat sutkaantui. Ja sitten Eino. 15 vuotta on kulunut siitä jossain lähellä Oulua. Jonkun runttisen torvassa vietimme joulua. Vieläkään en muista sitä, kuka antoi kelle mitä. Tilaisuutta käräjillä yhä tutkitaan. Sitä tapausta minä en meinaa muistaa millään en. Joku sanoikin jo, että anna olla sillä sen. Mutta minkäs teet kun se kalvaa, mitä oikein tapahtui? Ja selville saada haluaa, miten asiat sutkaantui. Sitä tapausta minä en meinaa muistaa millään en. Joku sanoikin jo,